Moi, mä oon Lari. No niin, äijät kaikki tänne. Eteen, että laitetaan pitkin nopea syöttö maali eteen. Siitä teette kysyttävää. Hyvä, menkää. Ja tää kertoo musta. Mä rakastan mun aamukahvia ja mä juon tän siksi, että mä jaksan oikeesti viimeisen peliminuutin, viimeisen työminuutin painaa aivan päätyyn asti ja tehdä viimeiset diilit. Onko muuten kertonut teille, että toimii Tradenomin ensimmäisen vuoden opinnoissa toimitusjohtajana virtuaaliyrityksessä? Oi vaativaa ja antoisaa hommaa. Työkokemusta multa löytyy monenlaista. On ollut kurkkutarhoilla töissä, kasvattanut kurkkua. Pienenä mä tein omia koruja, myin niitä eteenpäin. Ja nyt viimeisimpänä on ollut tekemässä eläinperäisestä jätteestä uusiokäyttöä hyödyllistä lannoite- ja polttoainetta. Vuorotyö ei pelota, kuten ehkä hämärästä näkee, niin vuorokausirytmi vaihtuu ihan käden kääntäessä. Eikä tämmöinen ikävä, hiukan kylmä sääkään haittaa ollenkaan. Sun muut semmoista. Kun oikeat varusteet, kaikesta selvitään. Siinä nopea katsaus myös sijoituspuolelle. On harrastanut stokkeja useamman vuoden ja menestyy oikeastaan aika hyvin. Lisäksi tiedän paljon tietotekniikasta ja on pysynyt suhteellisen hyvin mukana uusimmissa menoissa. Ja tuossa meikäläisen editointinurkkaus toimii samaan noin näytöt tuossa takana. Olen harrastanut valokuvaamista muutaman vuoden ja tehnyt pari keikkaakin. Tuommoista jälkeen. Semmoista osaamista löytyy meikäläiset, että jos siinä on jotain, mistä sä tykkäät ja mitä just sä tarvit, ota yhteyttä. Tuossa muutama lisätieto ja lopulta CV:stä. Olla yhteyksissä.